Miro Karjalainen, uusi viikko lähti tänään maanantaina käyntiin. Mitäs tuossa aamujäällä käytiin läpi? Ihan perusasioita käytiin läpi, että vähän semmoista pikkunahistelua ja haettiin semmoinen hyvä virta tuohon tulevaan viikkoon kohden. Sulla on viikon verran nyt takana täällä Vantaalla ja 3 peliä viime viikolla. Minkälainen viikko oli? Ihan hyvä rankka viikko, että 3 hyvää peliä siihen, mistä yhdestä saatiin kairattua täydet 3 pinnaa, mutta nyt lähdetään uuteen viikkoon paremmalla mielellä ja haetaan lisäpisteitä. Niin, aika kovaa vääntöä tuntuu olevan noi viime viikon pelit, mutta varsinkin toi fyysinen peli, niin se taitaa olla noita sun vahvuuksia. Joo, no, noita vaan vahvoja puolia, että oman pään mä yritän pitää puhtaana ja antaa hyviä taklauksia aina kun vaikka. No, miten sä oot muuten päässyt tähän jengiin mukaan nyt tässä? Ihan omasta mielestä hyvin sopeutunut ja tuntee ennestään jo äijää täältä, että ei mitään ongelmaa. Tuntuuko siltä, että on pystynyt käyttämään noita omia vahvuuksia jo täysin hyödyksi? Kyllä, niitä on pystynyt käyttämään hyvin hyödyksi, että ei siellä ollut oikeastaan pahempia ongelmia. No, sitten tämmöistä perinteistä vertailua, että nyt kun sulla on 3 mestispeliä takana, sulla on pari liigapeliäkin vyöllä ja sitten A-nuorten pelejä vähän enemmänkin, niin mikä se ero mestiksen ja esimerkiksi A-nuorten SM-sarjan välillä on? Kyllä se pelinopeus on ehkä se suurin ero siinä, että täällä niin kuin on paljon vähemmän aikaa koko ajan ja pitää tehdä nopeammin hyviä ratkaisuja. Onko minkäännäköistä hajua noista tämän viikon vastustajista? Ensimmäisenä Ville Niemisen valmentama Keupa HT keskiviikkona. Ei mitään käsitystä. Ainut ketä mä sen tiedän, jos Niemisen Ville coachina, mutta siihen sitten jääkin. No, eiköhän noita vastustajiakin vielä tässä tuu skautattua sitten alkuviikon aikana läpi. Kyllä, sieltä pitää aina vähän skauttaa ja katsoa, mitä ne pelaa. Sitten tietää vähän enemmän. Tänään aamujäät päätti tuollaiseen upeeseen laulusuoritukseen. Mitä mieltä sä olit tuosta lauluesityksestä? Äijät veti erittäin hyvin. Onhan se ilo aina kuulla hyvää laulamista.